Robin Hood. Tehdään tänään. Tänään opetellaan Fake Big Spinni. Se on sinänsä aika simppeli temppu, että ota eikä toi jalkastaan se, että lähdet niinku rullaamaan feikkiä. Ja toinen jalka jossain tossa noin, toi niinku tonne päin mennä niinku. Toinen jalka johonkin niinku tohon noin. Sä niinku voit siitä niin silleen tolleen. Sain jaksa. Sitten auttaa vitusti, jos sä opit niinku nää perustemput, eli fake flapshovet tai fake flapshovet. Noin. Sitten. Elikkä tarkoitus niinku se, että rullaa feikkiä. Sä olet tos noin. Se niinku vedät se tän jalan niinku tänne taaksepäin. Ymmärrätkö? Silloin sun pitää niinku kääntyä silleen niinku samalla. Niinku. Elikkä sulla on jalat tos noin. Et rullaamaan. Painat tän alas ja vedät tän tänne. Se pyörii niinku näin. Näin. Ja se ite menee niinku samalla silleen niinku. Menis tonne yli mikä. Eli näin. Se pitää raapasta ainakin. Ja se pitää potkaista taaksepäin ainakin 500 newtonin voimalla. Ihan vitun lujaa. Noniin. Sitten kengät jalkaa. Ja näytetään vähän esimerkkejä. Tulee kengurukontti. Noniin. Eli. Toi meni vähän väijokiksi, mut siis ei se ole ihan mitään väliä. Noniin, uusi yritys. No noin! Musta pitää raapasta ainakin vittu 500 newtonin voimalla. Tälleen näin ihan. Helvetti. Aina verkko näyttää vähän paremmin. Joni, sitten kuulemme siinä nähdään sitten seuraavalla kerralla jonkun muun tempun merkeissä. Morjens ja muistakaa, mä oon Robin Hood.